Ketkä osaavat heittää ja ketkä ei, niin Herrala ei välttämättä ollut merkattu, mutta nyt Joni Herrala 8 pistettä ja 8-0 rani Korihailla ja siitä vastaan. Ainoastaan yksi, Joni Herrala, ja nyt mennään. Minkälainen alku Korihaille. Prince Oduro donkkaa toisen perättäisen riiston jälkeen pussiin. Pallon ja 10-2 startti Korihaille. Sekunnit kuluvat hyökkäyskellosta. Ja siinä kuin vahingossa vielä. Pallo päätyy takaisin Korihaille. Herrala siihen vierelle ojentaa pallon Mikael Aallolle ja Aalto lyömme tilanteeksi 51-46. Kentälle Korihailta, Sarcevic. Pelaa Odurolle ja Oduro! Itkettää tuota toisen pään rautaa. Odu, hyvä syöttö Barnesille sinne korin alle. Ja sitten tulee Aalto ja sitten lämätää palloa alaspäin kunnon auktoriteetilla. Mikael Aalto, 208 senttinen Korihai-sentteri. Lähtee kohti koria, mutta hänen taltaan tuo syöttö linja pois siitä. Ja askeleita vielä, että Oduro lyö pallon koriin. Ja peli on tasan. Nikulalle, Nikula. Vaikeasta asennosta, mutta ei haittaa, kun sieltä tulee Aalto lyömään pallon sisään. Mutta lyökö ajoissa? Sarcevic tulee ohi Calandrain ja sitten irtopallon tinttaa sisään Prince Oduro. 10 sekuntia jäljellä. Sarcevic ja Prince Oduro lyö jälleen kerran palloa alaspäin ja kyllä oli jälleen maukas passi Bojan Sarceviciltä. Stove korille, mutta Stampley pysäyttää tylysti tämän yrityksen. Nyt on Korihailla mahdollisuus mennä johtoon. Jackson Odurolle. Ja siellä on Stove olkapäätään pitelevänä parketin pinnassa. Toisessa päässä kenttää. Niemi jakaa vielä ulos. Stampley vapaana. Ja osuu! Nick Stampley ja Korihait 5 pisteen johtoon. 38,6 sekuntia on kellossa. Sinne jää Stampley täysin vapaaksi. Ei mikään karmea kolmosuhka ole tällä kaudella ollut. Ja nyt rankaisee kyllä isolla kädellä.